tänään varmasti latautunut joukkue, mutta kyllä ennen kaikkea hyökkäysvoittoinen joukkue on tänään Jussi Nuorelalla tuossa kentällä. Ja näin lähtee tämä ottelu käyntiin. 3 ottelua vielä ennen kuin siirrytään ylä- ja alloppusarjoihin, joten tässä on tärkeät pisteet tänään jaossa. Niemi tulee vastaan tähän. Ja Niemeltä vasuri. Todella hyvä Multanen saa pallon. Aika hyvin siihen kohti. Purut ei oikein nyt meinaa onnistua. Morrissey on nälkäinen siellä maalilla. Vahtera suoraan vastapalloon. Näin etenee VPS rauhallisesti. PK35 tiedetään hyvänä puolustusjoukkueena, mutta nyt lähtee suoraan kääntämään. Sieltä Salmikivi pistää parastaan. Silla keskittää Morrissey ja siellä on vielä myöskin Multanen. Morrissey lähtee vasta hyökkäykseen itse. Hyvin tulee siihen katkoon kuitenkin Koskinen. Silla. Sampa Silla keskittää. Ja nyt olisi paikka Pahkasalo ja Pahkasalo pistää pallon takaverkkoon. Maaliverkkoon kuitenkin sinne takakulmaan päin. Tässä on Aleksi Pahkasalo, upea maali sieltä ja niin myöskin tuo alustus tähän maaliin oli todella upea, nopea. Steven Morrissey. Morrissey lähtee ihan ennakkoluulottomasti hyökkäämään ja tässä on lopputulos. Aleksi Pahkasalo. Silla. Hyvä sisääntulo taas Sillalta pitkän loukkaantumisen jälkeen ja Pahkasalo pistää lisää tulille ja sieltä hyvä torjunta Korkiakoskelta. Silla uudestaan. Vahtera. Keskitys. Ja nyt omat pelaajat sitten teettävät hankaluuksia PK35:lle ja kulmapotku on totuus. Erikoistilanne pelaaminen yksi kotijoukkueen vahvuuksia. Ja toinen vahvuus on sitten kotikentällä pelaaminen. Sieltä lähtee, takatolpalle tulee ja hyvä pusku ja sinne puskee Lindeman pallon maaliin. Upeasti kärkyy siellä takatolpalla ja näin Lindeman on paikalla ja puskee pallon maaliin. Ja Dad Irlanda soi Samuel Lindeman näin ollen 2-0. Katsotaanpas Lindemanin vielä. Ei taida olla yhtäkään maalia vielä tälle kaudelle ja Lindeman tuulettaa ja hymy on herkässä. Sieltä tulee Tranvallin ja oikea-aikainen pomppu siihen palloon. Tiensä pois sumpusta ja keskialueelle tulee keskiympärä. Tekee Tranvall upeaa juoksua siellä painottomalla puolella. Nappaa pallon mukaan, nopea vastahyökkäys. Ja nyt olisi paikka ja Multanen ei saa siitä, vaan siitä tulee oikeastaan Korkiakoskelle upea torjunta. Jalkatorjunta. Siinä oli tuhannen taalan paikka ja sen myöntää myös Kalle Multanen. Vapari valmiina lähtemään ilmoille ja sieltä lähtee hyvä ja kova veto. Kuitenkaan ei maaliin asti mene. Jurvainen, vielä ollaan boksissa. Kova tykki, kyllä. Ja siellä Teppo Marttinen. Jurvainen. Pistääkö vielä vetoa tulille? Pistää hyvän keskityksen. Salmikivi on siellä, mutta ei vain. Ei mene vielä oikeaan osoitteeseen. Kuusijärvi. Siellä on paljon kokemusta. Kokemusta Veikkausliigasta ja paljon ykkösestäkin kokemusta. Puro pyörii pallon kanssa. Rantanen vetää, mutta ei ihan osu. Aaltonen. Hyvä jättö siihen vielä Aaltoselle. Aaltonen antaa vielä vieränsä Purolle. Purolta hyvä veto ja joivan saa siihen hyvin Teppo Marttinen. Nipin napin torjuu siitä vedon, jonka aiheuttaja oli Eetu Puro. Silla etenee hyvin. Hyvin on kuntoutus sujunut, koska mies on todella hyvässä vireessä. Pahkasalo. Multanen on nyt boksissa ja mitä tekee Multanen? Hyvän kosketuksen siinä saa kyllä pallon, mutta se ottaa kimmokkeen PK35 pelaajasta ja ei mene maaliin asti. Pari paikkaa on Kalle Multasella ollut tänään, mutta ei vielä. Tämä on pientä ja mukavaa siellä. Oi, Morrissey saa pallon mukaan. Saa kuin saakin. Ja sitten hyvä veto siitä, mutta menee suoraan verkkoon. Rantanen. Nyt on Salmikivi sitten boksissa ja nyt olisi Salmikivi boksissa, mutta pallo karkailee ja se karkailee.
Jussijärvi tulee vastaan. Nyt olisi paikka jo lähteä vetämään ja lähteekin. Ei ollut Multanen itse asiassa vielä vaihdettukaan pois. No, mutta Daniel Rantanen, sieltä lähtee hyvä kiertäinen pallo, mutta hyvin torjuu Teppo Marttinen tämän ja saa siitä sitten Moses ja kumppaneiden tsempit. Rantanen. Keskitys, Mäkirinne. Saako pyörähettyä sieltä? Ei saa, mutta tulee kyllä paitsio. Oiko paitsio? No olihan se. Ja nyt tarvitaan myös, oliko se paitsio tai oliko se, katsotaanpas. Mulla on itse asiassa tässä nyt semmoinen pieni ongelma, että minä en näe tätä ruutua. Rikotaan PK35 pelaajaa. Vapari lähtee sinne, tulee boksiin pelattavaksi. Menee kuitenkin ohi maalista tuo yritys. Ja VPS:n kannattajat kannattavat omiaan. Kuusijärvi ja kumppanit käy pienen keskustelun. No, mutta ottelu päättyy ja se päättyy 2-0 VPS:n voittoon. Kova taistelu päättyy ja VPS varmistaa näin ollen kyllä itselleen paikan tuonne ylempään loppusarjaan.